tuli jo tosiaan silloin tosi junnuna päihteet mukaan. Ja ne alkoi sitten sekoittamaan sitä menoa siinä. Ensimmäisenä meilläkin, niin kuin varmaan aika lailla kaikilla, tuli tietty se rööki ja niide yli 3000 tarkkaan valikoituu kemikaalia alkoi sitten vaikuttaa niissä meidän kasvavissa aivoissa ja elimistöissä. Me alettiin tuolla sitten salaa polttelee niitä, köyhittiin keuhkojamme pihalle ja ihmeteltiin sitä, että mikähän tässä on se juttu. Nää kun maistuukin niin saatana pahalle, mutta jotain tässä on oltava. Eihän nämä isommat nyt muuten sitä tekis. Ja yllätys, siinä hetken aikaa mekin kun sitten tehtiin sitä, harjoiteltiin sitä hommaa, niin me saatiin kehitettyä itsellemme se nikotiiniriippuvuus. Ja me oltiin niinku about jotain 10-vuotiaita silloin.